viikkoa sitten, vähän reilu 2 viikkoa sitten saatiin kuulla, että meidän kylälle on muuttanut paljon uusia ihmisiä, että siitä voisi olla hyvä yhteisesti keskustella. Ja sitten kuulin viime viikon maanantaina, että jo tuolla Kusomotiellä oleva asunto-osakeyhtiö oli jo lähtenyt heti asiaa ja kutsunut Luona Oyn edustajat pieneen asukasiltaan omaan kerhohuoneeseen. Ja siellä oli siinä pienessä huoneessa paljon väkeä, kaikkiin mahtumossa oli käytävällä seisomassa. Ja ehdotin siinä, että jos meillä on täällä kyllä parhaat tilat, että tultaisiin tänne, niin on kiva nähdä, että näin paljon ihmisiä on tänne paikalla. Mä sanon tämän illan tarkoituksesta ihan lyhyesti sen, että niin kuin ilmoituksessa on ilmoitettu, tarkoitus on saada aikaan keskustelua, antaa tilaa kysymyksille ja erilaisille aloitteille myös. Sekä huolelle, peloille, että sitten sellaisille kysymyksille, jotka liittyy siihen, että mitä sun tehdään yhdessä. Mulla on sellainen rajoitus ja toivomus, joka varmaan on jo täysin itsestään selvää, mutta sanon sen kuitenkin tässä vaiheessa selvyyden vuoksi, että tämä keskustelu ei ole sellainen paikka, josta me käytäisiin keskustelua maailmanpolitiikasta tai Suomen politiikasta. Eli pyydän, että kun käytätte puheenvuoroa, niin sellaiset puheenvuorot jätetään heti pois. Eli ei julisteta täällä jotain omaa poliittista agendaa tai mitään sellaista. Kaikki kysymykset on sallittu. Kaikki kysymykset ja kommentit, mutta pyritään rajaamaan se sillä, että se koskee tätä meidän asuinaluetta ja täällä olevaa tilannetta. Ja koska tuolla kadulla saa jakaa ihan mitä tahansa materiaalia, mitä haluaa kirkon alueella, ei, niin osa teistä on saanut siellä jo sisään tullessaan jotain pientä lappua, jossa on mainostettu jotain materiaalia, niin sanon siitäkin, että tämä ei ole oikea paikka, tämä kirkko ja kirkkosali ei ole oikea paikka tämän tyyppisen materiaalin tai toisen promon tekemiseen, että pidetään se tästä pois. Mutta hirveän paljon keskustelua tänne maahan ja on ihan hyvä, että voidaan täällä olla. Mä olen aivan erityisen iloinen nyt siitä, että tänään aamupäivällä sain kuulla, että meillä on täällä joukossamme 2 tänne alueelle tullutta turvapaikanhakijaa ja nyt kaikkein parasta on, missä muuten Kristiina on, mä voisin esitellä ihan lyhyesti meidän diakoni. Kristiina, sulla on mikrofoni, laitetaanko se päälle? Kristiina on meidän diakoniatyöntekijä, hänellä on yksi mikrofoni täällä, kiertää sen kanssa Hele. Toinen tuolla ovella ja hänellä on toinen mikrofoni. Ihan ensimmäisenä mä haluaisin antaa puheenvuoron näille 2 turvapaikanhakijalle ja kysyn ensimmäiseksi, ja he puhuu ilmeisesti aivan erinomaista englantia, joten tässä ei tarvita edes arabian tulkkia. AJ, there's your microphone. Can you just tell us quickly where you come from? Mistä sä tulet? Kiitos, että saamme olla täällä ensimmäistä kertaa. Would you please stand up? Mä voin tulkata sen suomeksi sitten, kun hän sanoo. We are very happy to see all these persons that look at us, maybe because we need to say hello. Olen iloinen, että näen teidän kaikkien kasvot täällä, että ehkä voimme tervehtiä tässä toisiamme. It's not the first time I went to South the Kirk because I have friends actually in my country. I always have with them. Yeah, I have Christian friends actually in my country. Hänellä on paljon kristittyjä ystäviä omassa maassa. Can you just tell us where you come from exactly? What town? Actually, my country is Iraq. Olet Irakista. Basically, it's Baghdad. Ja Basra. DC of my country. Okay. And Haidar, where are you from? I'm Haidar from Iraq. My city Basra, South Iraq. Etelä-Irakin Basra. Okay. Now, can you just briefly tell us why did you come to Finland? Miksi tulitte Suomeen? I think not everybody know everything about my country because my country is they say it in the news it's a safe place, but actually my country is a very dangerous place. Okei. Kaikki varmaan uutisista tietää jopa hyvin paljon minun maastani ja siellä saattaa sanoa, että on turvallinen paikka, mutta se on kuitenkin kauhean vaarallinen paikka. You know the war between the Iraqis and 2003 and the Americans. Osa 2003 kaikki tiedätte siitä. There's a lot of guys they hate actually the Americans because the Americans are like aliens entering inside my country. This is to me, I don't care if Americans enter because they change the world. Because the Americans
Actually, I work with them. Sorry, can you more directly go to the question? Why did you come to Finland? Miksi tulit Suomeen? Yes. Actually, Finland's a very nice place, and we know there's a lot of people they like life actually. And Olemme kuulleet, että Suomi on mukava paikka, jossa ihmiset pitävät elämästä they respect ja kunnioittavat the humans. ihmisiä. And actually, we don't find a safe place like Finland before. Emme löytäneet aikaisemmin turvallista paikkaa. We passed 9. You know, there is a lot of guys, they have a case why they leave their countries. This is to me, I was in the military, Air Force. Olin ilmavoimissa siellä. Monilla nuorilla miehillä on syy lähteä sieltä. My country, they said it's a dream job. Ja siellä sanottiin, että tämä ilmavoimien tehtävä on unelmatyö. But you know, there's a lot of militia in my country, government militia. Ja siellä on tällaisia puolisotilaallisia joukkoja. And they don't respect the militaries, they don't respect the police guys, they don't respect any person. Ja nämä joukot eivät kunnioita mitään auktoriteettia. I mean respect, it's been, they kill them. Ja paljon on tappamista sen vuoksi. This is it. But, So you're here because it was dangerous for you to stay in Iraq. yes, that's it. And My now, story. Can you give the microphone to Haida because we need to go on. Thank you. Okay, Haida, why did you come to Finland? Actually, I'm come to Finland because in my country very dangerous. Koska maassani on hyvin vaarallista. This is number one. Number two, in my government is militia. Ja siellä siis hallitusta edustaa niin nämä puolisotilaalliset. This is number three. In my government, don't care me. Don't care any person there in my country. Ja hallitus ei välitä meistä asukkaista ihmisistä. Now, one more, you can be very short. Jos voitte hyvin lyhyesti vastata. Just very short. What do you expect from the coming weeks and coming months? Mitä odotatte tulevilta viikoilta ja tulevilta kuukausista Suomessa? What do you expect from the coming weeks and coming months? Just very Actually, I hope you get a good life, I'd say. Toivon, että saisin hyvän elämän ja voisi olla turvassa. I'm very happy I stay in Finland. In a week, in month, very happy. Olen iloinen siitä, että saan ylipäätänsä olla Suomessa. Hyvä. No niin, tämä on tällaista henkilöä, että täytyy mitenkään niin näiden harjoitella etukäteen. Mutta ne on täällä myös sen tähden, että jos täällä tulee tällaisia kysymyksiä, jotka liittyy nyt täällä meidän keskuudessa oleviin turvapaikanhakijoihin, niin parasta asiantuntemustahan on kysyä heiltä itseltään. He joutuu tietysti nyt edustamaan varsin suurta joukkoa, josta kaikkia he ei tunne. Mutta nyt seuraavaksi pyytäisin Pekka Tuomolaa Luona Oy:stä, missä Pekka on tuolla. Kristina antaa hänelle mikrofonin. Kysyisin Pekalta vaan sen verran tähän keskustelun alkuun. Voisitko kertoa meille lyhyesti, mitä palveluita Luona Oy:llä on? Ehkä sen nyt voi sanoa tässä, että mun käsitykseni mukaan siis 650 pääasiassa Irakista kotoisin olevaa turvapaikanhakijaa on teidän hoitavissa pisteissä Korkeakintiellä ja Putomotiellä. Mitä voit kertoa näiden vastaanottokeskusten toiminnasta? Joo, hyvää iltaa kaikille munkin puolestani. Mä oon tosiaan Pekka Tuomola ja toimin lääketieteellisenä johtajana Luona Oy:ssä, mutta viime aikoina olen näissä turvapaikanhakijan kysymyksissä pelkästään kiinni. Kaikkihan tietää, mikä tämä turvapaikanhakijan tilanne Suomessa on. Suomeen tuli viime vuonna vähän yli 3000. Nyt meillä on jo yli 20 000 reilusti turvapaikanhakijaa ja tulien määrä vaan lisääntyy. Ja senkin vuoksi Luona Oy on perustanut nyt kuukauden sisällä 8 vastaanottokeskusta, joista 2 on tosiaan täällä Helsingissä, 3 Vantaalla ja 3 Espoossa. Ja Luona Oy näissä vastaanottokeskuksissa on noin 3000 turvapaikanhakijaa kaiken kaikkiaan. Täällä Helsingissä on tosiaan Putomotiellä noin 450 irakilaista miestä. Siellä on 7 perhettä vielä, mutta meillä on Siilinjärvellä Espoossa paikka, joka paremmin soveltuu perheille ja heidät tullaan siirtämään sinne. Ja sitten Korkeakintiellä on 200 irakilaista miestä. Ja Maahanmuuttovirastohan perustaa nämä vastaanottokeskukset, ei Luona Oy vaan hallinnoi niitä. Ja Maahanmuuttovirasto niin kun
maksaa meille siitä, että me majoitetaan nämä ihmiset ja annetaan ruokaa. Se on oikeastaan se, mitä maahanmuuttovirasto edellyttää. Mutta se toive, mikä meillä on, että me päästäisiin tämmöiseen kotouttamistoimenpiteisiin mahdollisimman pian, eli tutustumaan suomalaiseen yhteiskuntaan. Monet näistä miehistä on ensimmäistä kertaa elämässään ulkomailla. Ja arabimaissa säännöt ja lait on ihan erilaiset kuin täällä. Suurin ehkä semmoinen käytännön asia on suhtautuminen naiseen. Irakissa nainen ei voi esimerkiksi kulkea yksin. Ja se on niin järkytys näille ihmisille. Naiset on kuitenkin ihan ehkäisemässä. Mutta joka tapauksessa me päästäisiin niin tutustumaan tähän suomalaiseen käytäntöön, suomalaiseen lainsäädäntöön, päästäisiin niin suomen kieli mahdollisimman äkkiä aloittamaan suomen kielen opiskelua ja sitä kautta niin myös työelämään. Tässä on nämä meidän toiveet. Ja edelleen se yksi iso toive meillä on se, että me pystyttäisiin niin rakentamaan tämmöinen yhteisö tänne, että me ei oltaisi niin vaan niin tietyt pisteet täällä Pitäjänmäellä, vaan voitaisiin sanoa, että me niin tehdään yhteistä duunia näiden ihmisten hyväksi. Niin varmaan jos kuulitte, niin ne olosuhteet, mistä nämä ihmiset tulee, niin ne on todella varmaa. Kuolemaan peloksena. Kiitos. Vielä yksi pyydetty puheenvuoro ennen kuin laitetaan mikrofonit teille kiertämään. Ja Anne Terävä ja Petri Viitala poliisista täällä. Kiva, kun olette paikalla. Helena on siellä mikrofoni. Miltä tämä tilanne Pitäjänmäellä nyt näyttää poliisilta? Joo, iltaa kaikille meidän puolesta. Ja me tullaan tuolta Helsingin poliisilaitoksen ennaltaista toiminnasta ja tehdään sellaista, voisiko näin sanoa, tavallisesti lähipoliisin työtä. Varsinaisiin hälytystehtäviin ei ihan joka päivä osallistuta. Mutta katselin tuossa vähän ennen lähtöä meidän tiedostoista. Täällä on monien muidenkin täällä alueella toimivien asukasyhdistysten järjestöjen edustajia ja toivon, että voitte jossain vaiheessa tätä keskustelua nostaa käden ylös, pyytää puheenvuoron, kertoa ketä olette ja mitä edustatte. Nyt tässä vaiheessa tosiaan Helena ja Kristiinalla on mikrofonit. Mä toivoisin sillä tavalla, että kun annan jollekin puheenvuoron, niin se mikrofoni pysyy Helena ja Kristiinalla, niin tällä tavalla se sujuvasti menee, että ei ole käteen. Mutta annetaan kaikille teille puheenvuoro, jotka haluatte sellaisen käyttää. Onko teillä kysymyksiä, jotka liittyy tähän tilanteeseen? Rohkeasti käsi ylös. Täällä näin teletuotto tänne ensimmäiseksi. Ja jos sanot vaikka ainakin etunimen, niin ehkä koko nimenkin. Joo, eli Pekka Kortelainen ja asun tuossa vastaanottokeskuksista niin kilometrin sisään. Ja voisi lähtökohtana, niin nämä vastaanottokeskukset tuli silleen, että iltapäivällä lukee lehdessä, että luonnon perustaa ja aamuun mennessä sinne on tullut väkeä sisään. Ja näistä ei ole mistä etukäteen tullut tietoa, että on mun mielestä törkeää toimintaa jo lähtökohtaisesti koko tilanne. No sitten poliisille olisi tullut tämä kysymys niin tästä turvallisuudesta. Ensinnäkin tätä ei näy tilastoista, niin ainakin lehtien mukaan on saanut sen kuva, että poliisi kyllä yrittää paimentaa kaikki asiat, eikä näitä edes kerrota julkisuuteen. Tänään esimerkiksi on tapahtunut Keuruulla pari päivää aikaisemmin Joensuun lähellä. Siellä on tapahtunut veitsien kanssa. Tänään Keuruulla iltapäivällä on afgaanit ottanut yhteen toisen väestön kanssa. Niin, mun kysymys olisi turvallisuudessa täällä. Nyt tänne on tullut 650 ja ilmeisesti on kohta kaikki miehiä ja perheet pois. Niin mistä tiedetään yhtään, ketä he ovat? Ja tällä hetkellä kun tulee rajan yli väkeä, niin siellä tulee ilman papereita. Ja mennään niin heidän oman sanansa varassa, ketä he ovat. Ja muun muassa sosiaalisessa mediassa oli niin kuvia, Eurooppaan valtaneet jätkät, ne julkaisee kuvia, sitten historiasta löytyy kuvia, jossa niillä on rynnäkkökiveri mukana, ne lämmittelee käsiä haavaa ruumiilla, ihmisruumiilla. Mistä ihmiset nyt tiedetään, ketä täällä on 650 naapurissa alueella, jossa asuu muuten niin 3 vuotta. Kiitos kysymyksestä. Yritetään haluaako joku viranomaistaho tähän vastata? Voin nyt sanoa sen verran, että
vastasin äsken tähän kysymykseen, mitä se näyttää tässä pitäjänä. Ja todellakin, mä en ihan ole ehtinyt kaikkia uutisia tänään lukea. En tiedä, mitä muualla on tapahtunut. Se, että kysyt siitä, että me tiedetään, että täällä on poliisin toimet kuuluu se, että No niin, sitten jatketaan eteenpäin. Helle pitää mikrofonia kädessä ja ensin luovuta sitä puhujalle. Tästä vihreä paikan herra eli Jukka tässä edessä. Helle pitää mikrofonia kädessä. Jukka, anna Helle pitää mikrofonia kädessä. I'd like to ask the refugees, are their families also here? And if not, are they coming someday? Kysymys näille kuluttajille, onko heidän perheensä täällä ja jos ei, niin onko se tulossa? Actually, we are families there staying. Meidän perheemme ovat siellä Irakissa. Yeah. And we hope maybe someday they will come here. Toivomme, että jollain päivänä pääsemme tulemaan. That's possible actually. Jos se on mahdollista. We need to work together and keep their link here and tell them that English guys actually English people. Toivomme, että se perhe pysyy yhdessä. Get a safe life too far from the bombs and chaos. Voisimme saada turvallisen elämän pommeista kauan. I'm family from country. I've always children one because I ask my God. Yeah, one year. Yksi lapsi. But ask my God help me every time. Very soon I want to bring him because I want care to him. Haluaisin pitää huolta. Niin, ihan rukoilee joka päivä Jumala, että voi pitää huolta. Sitten täällä oli useita käsiä pystyssä. Nyt teidän täytyy vaan uudestaan nostaa. Tuolla Metsä-Helle, tuolla oli herra tuolla takarivissä, jossa menet vaikka sinne. Ja mä yritän tässä varmaan mukaan mukaan. Nostakaa ne uudestaan, niin mä laitan sitten varmaan taakse. No niin. Rantakallio, se kiinnostaa, miten vakitaisia asukkaita he nyt on tämän pitäjänmäessä tänne tulleet paikkakunnalle. Ja siirrelläänkö niitä nyt eteenpäin sitten sinne sun tänne ja tuodaan uusia vai onko tänne sitten suhteellisen pysyvä porukka niihin paikkapäätöksiin asti? No niin, tähän varmaan syytä antaa Pekalle puheenvuoro. Tämä turvapaikanhakuprosessi on aikaisemmin kestänyt noin puoli vuotta keskimäärin. Nyt kun tulijoita on näin paljon, niin luultavasti nämä käsittelyt pitenee, on puhuttu yli vuodesta, jopa 2 vuodesta, mutta me ei tiedetä kuinka kauan se kestää. Niin kauan kuin tämä turvapaikanhakuprosessi kestää, niin nämä ihmiset ainakin pyritään pitämään samassa paikassa. Sitten kun se päätös tulee, niin he saa joko oleskeluluvan, jolloin status muuttuu, tai eivät saa, jolloin heidät sitten karkotetaan Suomesta. Tässä on niin kuitenkin pitkäaikaiset prosessit. Okei, kiitos siitä. Ja otetaan sitten, täällä oli puheenvuoro. Tarkoitus on, että siis samat ihmiset asuvat tässä samassa paikassa, heitä ei siirretä. Tuotko viestiin Kristiina tänne? Tähän ensimmäiseen puheenvuoroon, niin mä toivoisin, että me täällä nyt keskityttäisiin siihen, mitä tapahtuu Pitäjänmäellä, eikä mietitä sitä, mitä on tapahtunut jossain muualla. Ja se, että me pystyttäisiin tekemään tästä elämästä mukavaa yhdessä heidän kanssaan, eikä mitään sellaista, että siellä on joku tapahtunut jossain. Te voitte hyvät suomalaiset miehet itse miettiä sitä, mikä on teidän armeija-aika. Jos siinä olisi vielä tuplamäärä samasta majassa, täysin outoja ihmisiä, ja koko ajan pelkää mitään, mitä me perheitä käydään, niin miettikää sitä, älkää tehdä tästä. Mun nimi on Tuula Koukku ja minä asun Forssa. Ensimmäisenä luonnon edustajana semmoinen ikävä pikku kommentti, että kun menin 2 viikkoa sitten perjantaina nukkumaan, niin viereinen talo oli tehty
siitä sitten kun naapureiden kanssa juteltiin, niin siitä se vähitellen hälveni. Meillä on siis pieni omistusasunto oman kerrostalo, jossa on iso kaunis piha ja pientä ja no sitten se, kun aluksi säikähdin, niin sitten se meni siitä ohi. Ja nyt kun on sanottava, kun nämä uudet naapurit on siinä ihan viereisessä talossa 2 viikkoa asunut, niin ei tässä poliisin sanoissa mun mielestä ainakaan sen Hornetintien asuntolan suhteen yhtään mitään epäilystä. Siellä ei ole ollut minkäänlaista häiriötä, ei pienintäkään. Tai jos siellä talon sisässä on, niin ainakaan siihen viereiseen taloon ei ole mitään kuulunut eikä näkynyt. Ainut mitä oli pikkusen eka viikolla, kadulla puhuttiin vähän kovaa puhelimeen, mutta ehkä siitäkin siellä muodossa huomautettiin, kun nyt ei ole enää sitä. Että tämmöisiä kertoo nyt ihan todista ja ihan siitä vierestä. Sitten mä sanon vielä toisen asian, saman tien kun sain puheenvuoron, jota on vaikea saada. Kun mä huomasin, että kirkolla niin kerätään villasukkia. No se on tietysti kiva, jos kerätään villasukkia. Mutta kuulkaa ne villasukat ei talvipakkasella sandaalissakaan kovasti lähteä. Jos olisi niin kunnon kenkä ja saisi kunnon vaatteita. Ja nyt mä katson sitä luonnon edustajaa siellä. Me nimittäin naapureiden kanssa yritettiin organisoida tämmöistä pientä vaatekeräystä Tavapiirissäkin, niin kuin että ystävät ja kylämiehet, joilla on poikapuolisia jälkeläisiä miehiä. Josko näitä voisi ihan suoraan niin kuin siitä viereisestä talosta unohtaa siihen seuraavan talon opetukseen. Mutta ei, sitä asiaa ei ole siellä 2 viikossa ehditty organisoida. Nyt mä toivoisin, että organiseeratkaapa nyt pikkusen ihan tämmöistä käytännön toimintaa, kun pakkaset tulee. No niin, kiitos. Otetaan sitten. Mä huomaan, että puheenvuorosta helposti tulee pitkejä, joka tarkoittaa sitä, että harvempi pääsee käyttämään puheenvuoroja. Sen takia mä toivon, että puheenvuorot voisi olla aika napakoita, joko kommentteja tai kysymyksiä. Ja miten mahdollista. Marika, sä olet Hornetintien yksikön johtaja. Eli terve kaikille. Mun nimi on Marika Salovaara ja tosissaan toimin siinä Hornetintien yksikön johtajana. Ja pitää paikkansa. Emme ole ehtineet organisoida keräystä, koska täytyy sanoa, että vaikkakin tein noin 10-tuntisia päiviä, niin on aika paljon asioita, joita pitää hoitaa tällä hetkellä. Esimerkiksi ollaan hoidettu vastaanottorahahakemusten käsittelyä ja se ei ole mikään ihan nopea asia. Mutta sen voin myös sanoa oman yksikköni osalta, että järjestyshäiriöitä meillä ei ole ollut. Sen aikaa, kun me ollaan oltu tuossa pystyssä, niin poliisia ei ole tarvinnut kutsua kertaakaan paikalle ja ollaan saatu asiat hyvin hoidettua. Ja tänään on keskusteltu miesten kanssa ihan meidän talon järjestyssäännöistä, yleisestä siisteydestä, joka koskee myös lähialuetta. Ja miehet on kyllä hyvin halukkaita pitämään ympäristöstään itsekin huolta. Ja totta kai tässä on opeteltavaa, mitä käydään useamman kerran läpi. Mutta valitettavasti meillä ei ole tiloja vastaanottaa siihen meille lahjoituksia, koska me hukutaan niihin. Ja se, että tarkoitus on yhteistyössä seurakunnan kanssa alkaa miettimään näitä asioita. Ja miehillä on varmasti käynyt jalassa. Ainakin toinen henkilö lainasi kaverilta kengät, että pääsi tänne. Se, että kiireempän asian kanssa meille. Kiitos. Hauska tavata. Kiitos. Tosiaan otetaan näitä tällaisia aloitteita, miten mennään eteenpäin vielä. Siellä Helen takana on rouva, jolla on käsi ollut pitkään ylhäällä olemassa. Asun tuolla Eevases-Karkkilan asuntolla radan toisella puolella. Mua kiinnostaisi kovasti nyt vielä se, että ihan näistä meidän vastaanottokeskuksen asukkaista se, että kerrottiinkin, että ne ovat Irakista. Mutta nythän nämä kaikki on kuitenkin rekisteröityjä jo. Niin olisi kauhean kiva kuulla, jotta se vähän hälventäisi ehkä sitä meidän epäluuloja näitä ihmisiä kohtaan. Niin, minkä ikäisiä nämä ihmiset on? Teillä on varmaan tietoa siitä. Ja sitten se, että esimerkiksi nyt nähtiin 2 viikkoa, olisi kauan kiva tietää, he puhuvat oikein hyvää englantia, niin olisi kiva tietää, mitä he on koulutuksella. Kuinka pian he oppivat suomea niin, että päästään täällä sitten myös töihin. Annetaan heille tässä lyhyt puheenvuoro. Yritetään kuitenkin aika täsmällisiin kysymyksiin. Eli kysymys oli nyt siitä, että minkä ikäisiä he on. Pekkahan jo kertoi, ja Marika voi varmaan vahvistaa, että siis kyseessä on lähinnä, on pelkästään miehiä, muutama
nuoria miehiä nimenomaan. Ja siinä mielessä edustaa kyllä varmaan. Can you just tell us shortly what age you are and the other people who are staying there, are they about your age? He's inside the camp. They are all young. 29 hän haja. 26. 29. Ammattilainen profession. Actually, it was in the Iraq Air Force. Hän oli siis Irakin ilmavoimissa. CCTV. Hän oli tällaisen valvontakamerajärjestelmän turvallisuusasioita. Okei, oliko tämä hyvä? Hyvä. Sitten, oliko tässä rouva tai ei tässä ole hyvä ja Mä oon Katri Kangas-Rosenius ja mä kiinnitin huomiota tähän, että tosiaan heidän maassaan naisella on eri asema. Mä oon itse asunut Irakissa 3 vuotta ja mä tiedän, että se on ollut eri asema siellä. Meilläkin oli, että mitä saa tehdä, mitä ei. Mulla on 2 tytärtä, teini-ikäinen ja täysi-ikäinen. Mä toivoisin, että heille todella kerrotaan, koska mun teini-ikäinen vähän pelkää näitä miehiä, jotka tarpeilee, että ei tee mitään, mutta ei mitään pislauksia, ei haluttaisi, ei mitään peräänottelua, ei mitään napsuttelua, ei mitään sellaista. Että se on niin kuin meidän tapa elää täällä. Mä oon samaan tavalla, mutta he on tervetulleet. Niin me halutaan meidän kautta lähettää viestiä, että pientä huolta asukkaiden parissa on. Ja kiitos pojat, mä en kutsunut sinua tänne tulkiksi, että sä olet tulkannut tässä koko ajan. Okay, I just want to tell maybe more that there's some word that young girls don't feel safe when they go around. And you understand that. Just want to send that message to everyone that there's some word in the passport. Anteeksi, voisiko siihen... Ja sieltä tulee sitten Luona Oy, edustaja sanot sen vielä sun nimen. Okei, no niin, joo, mun nimi on Vito Tuppula, mä toimin tuossa Utopatialla yksikönjohtajana tuohon äskeiseen kysymykseen, me on muun muassa tehty poliisin kanssa tiivistä yhteistyötä siitä, että meillä on ollut infotilaisuuksia, jossa on kerrottu muun muassa siitä, että mikä on naisen asema suomalaisessa yhteiskunnassa, minkälainen on sallittua käytöstä suomalaisessa yhteiskunnassa, ja myöskin meidän arabiankieliset ohjaajat tällä hetkellä tekee pienryhmissä tätä samaa keskustelua, että mikä on meillä sallittua ja hyväksyttyä, ja sitä kautta pyritään koko ajan ohjaamaan meidän asiakkaita siihen suuntaan, että tämmöistä epäväliäistä käyttäytymistä ei enää esiintyisi. Okei, kiitos. Ja sitten oli Helle tuolla oven vieressä siellä. Tähän naisten asemaan liittyen teini-ikäinen tyttö ja on itse myös ollut kuvaamaan tosi nauretaan perään. Onko poliisilla halua kommentoida tätä, miten tämmöisessä tilanteessa kannattaa sitä pitää ja toimia, jos tällainen tilanne tulee eteen? Joo, silloin kun on kysymys alaikäisestä ja aikuisesta, joka tavalla seksuaalisesti tai muuten ei hyväksy tällaista lähestymistapaa, niin totta kai siitä pitää tehdä rikosilmoitus. On tutkinut joitain tällaisia tapauksia, ei täällä pitäjän näin. Tietysti aina, jos tilanne on sellainen ahdistava ja muuten ei siitä tunnu eroon pääsemään, niin sitten voisi aina soittaa hätäkeskukseen. Niin on hyvä, että tulee näitä huolikysymyksiä tähän heti alkuun. Meillä on varmaan muutakin. Annetaanko siellä heille siellä herra tuolla nurkassa palveluista? Joo, mä olisin kysynyt vaan sitä, että kuulin semmoista puhua, että pitääkö se paikkansa, että näitä on 1000 tuttua tuossa. Okei, tekniikka
haluaisin sellaisen asian tuoda esille, että miten me saadaan, niin heillä on hyvä olla, ei tule lieveilmiöitä, miten me saadaan heidät tuettua heidän vapaa-aikaa, koska sitä on todella paljon, millä tavalla saadaan aktivoitua ja muuta. Ja meillähän siellä on varmaan alle 27-vuotiaita nuoria miehiä myöskin, ja mä olen itse töissä myöskin nuorisoasiakeskuksessa. Niin millä tavalla pystytään sitä kautta auttamaan, mitä heidän tarpeensa on. Ja sitten luonnolle vielä sellainen juttu, että ihan järkyttävää, jos on 300 kundia, ja niitä jonkun suihkuvuoro on kello 3 yöllä. Eikö niitä suihkuja saa järjestettyä niille kundeille sinne? No niin, täällä on ainakin Pitäjänmäen tarvinnut edustajia, täällä on nuorisotalon edustajia. Ja sitten mä olen saanut tänään kuulla Salin urheilupuiston kenttävastaavalta johtajalta, että siellä on tällä hetkellä jo päivittäin tarjolla siis tällaista valmennusta ja pallopelaamista jatkuvasti joka päivä. Että täällä on jo toimijoita, jotka on tarttunut tähän tilanteeseen, joka on aivan hyvä. Mä toivon, että Pitäjänmäen Tarmon edustajat, ehkä jossain vaiheessa sitten nuorisotalon edustajat voi myös käyttää jossain vaiheessa puheenvuoron. Mutta tämä oli rouva tai naishenkilö täällä keskellä. Kiitos, en mä tarvi sitä, kun No niin, oli tää. ääni kuuluu. Riitta, Laureli Riikka ja asun tuossa Mätäjoen varressa ja me ollaan taloyhtiössä havaittu nyt sellaista pikkusen ikävämpää lieveilmiötä. Nämä maahanmuuttajat on hakeneet nimellä mainitsemattomalta nautintojuomaa tästä lähikaupasta ja tulevat juomaan sitä olueksi nimettyä ainetta ja grillaamaan siihen Mätäjoen siihen puistoalueelle. Ja meillä on lapsiperheitä aika paljon ja lapset on aika peloissaan, koska he haluaa olla iltaisin ulkona ja aikaiseen tulee nyt pimeätä. Niin voisiko heille nyt kertoa, että se ei välttämättä avotulen tai onko niillä, mä en tiedä, siellä on tulia nähty, en tiedä onko grilliä, avonuotiota, koska meistä ei kukaan halua mennä katsomaan sinne lähelle. Äiteinä kukaan ei sinne suostu menemään katsomaan, siellä on noin 340 nuorta miestä. Tämä on hyvä kysymys. Ja sitten se, että sen verran mä haluaisin poliisit tietää, että missä vaiheessa me otan teihin yhteyttä, jos se ei ole. Hyvä. Mä luulen, että tässä on iso vyyhti kysymyksiä, jotka liittyy, jotka liittyy siihen, että millä tavalla me asuinyhteisönä huomioidaan siitä, että meidän joukossa on ihmiset, jotka ei välttämättä tiedä, minkälaiset säännöt täällä on. Niin kuin tässä kuultiin, niin heille kerrotaan ainakin jotain niistä säännöistä, mutta on ihan selvää, että meidän asuinyhteisössä on paljon suuri määrä sellaisia kirjoittamattomia sääntöjä, joita ei ehkä tule vain sanotuksi. Miten me asuinyhteisönä tavallaan reagoidaan siihen ja millä tavalla me pystytään asukkaan. Tämä on meille herätys, meille, jotka täällä asutaan, että miten me kerrotaan se suomalaisena, että me täällä ollaan näin. Täällä on Pitäjänmäki seuran puheenjohtaja Mikko Virkamäki, joka on aivan erityisesti perehtynyt kaupunkin yhteisöllisyyteen ja toivon, että Mikko jossain vaiheessa käyttää tästä ehkä myöskin puheenvuoron. Siellä oli nyt... Mutta anteeksi, saanko me siitä poliisilta vastauksen, missä vaiheessa me otetaan poliisiin yhteyttä? Missä vaiheessa otetaan poliisiin yhteyttä? No niin, kun rikos on tapahtunut. Niin, että kuinka kauan meidän pitää odottaa siinä? Järjestyslakihan antaa mahdollisuuden puistossa nauttia piknikinomaisesti alkoholia silloin, kun se ei aiheuta muille häiriöitä. Joo, mutta entäs kun siellä on tulia? No, sitten kun se piknikomainen oluen nauttiminen ja grillaaminen häiritsee esimerkiksi asumista ja ilta- ja yörauhaa, sitten on soittaa No niin, oikein hyvä. Sitten oliko täällä... No niin, Helena. Okei. Anna sä... Vai kuuluuko? Anna ottaa mikrofonin, niin kaikki kuuluu. Joo, täällä vapaa-ajan toimintaa ehdoteltiin ja kuulin, että Pitäjänmäen Tarmot ja muut on jo aloitteellisia olleetkin. Haluan ilmoittautua mukaan. Helena Ohenemenu, Pitäjänmäen kirjaston johtaja. Kirjastopisteitä on 33, mutta varmaan voidaan sopia, millä tavalla tulette ja mihin yksiköihin vierailemaan. Meillä on paljon toimintaa ja internetyhteyksiä, ulkomaisia lehtitietokantoja ja muuta. Mutta ollaan ehkä yhteyksissä. Kiitos. Täällä oli Kouvola sanonut, että Asunnon tuossa Putomotiellä ja kohtalaiseni on nuori nainen, joka myöskin pelkää, koska hän on yksin. Mä vähän särähti tuossa tuo poliisin kommentti, että jos on alaikäinen, niin silloin voi suoraan olla yhteydessä poliisiin.
kokkalaisen on kyllä täysi-ikäinen, niin ei kai minkään ikäisiä naisia saa häiritä. Vai kuinka? Ilmaisin ehkä epäselvästi. Sanoisin, että niin, sanoin, että silloin kun se toinen osapuoli on alaikäinen lapsi, tai jos aikuinen tuntee sen, myös siinä tapauksessa on aikuinen ja tuntee olonsa, ei pääse siitä eroon tilanteesta ilman, niin voisi Joo, mä jatkaisin vielä, että nyt kun mä en itse ihan tiedä, että mitä siellä Putomotiellä on tapahtunut, minusta olisi kiva tietää, että miten Putomotiellä on tapahtunut, että siellä asukasiltakin järjestettiin. Putomotiellä on aktiivinen hallitus, joka järjesti tällaisen tapaamisen ja kiitos siitä heille mitään siis muuta syytä. Ja siellä tapahtui, että sinne tuli turvapaikanhakijoita vastaanottokeskuksia ja sen tähden se järjestettiin. Ei siellä tai mitään sen kummallisempaa tapahtui, mutta oli erittäin asiallista, että sellainen järjestettiin ja Pekka Tuomola oli siellä. Täällä on hallituksen puheenjohtaja Mika on täällä näin ja hänellä on käsitys. Ehkä kertoa joitain niistä puolista ja kysymyksistä ja ajatuksia, joita sen jälkeen siellä on noussut seisomaan myös ihmisten näkemään. Mika Merivuoto ja toiminnallinen oli Frendistä vieressä ja pari viikkoa yhteisellä on takana ja ei silleen mun kortin ihan hirveästi mitään negatiivista ei ole tullut. Se, että huolenaiheita on tosi paljon ja varmaan ihmiset ovat halukkaita auttamaan. Meillä on tosi paljon, esimerkiksi meidän pihapiiri on ihan vastapuolisuuden vieressä ja yleinen siisteys varsinkin. Se on herättänyt huomiota, että se on lukea ympäristössä tosi paljon kouluja. Ja sitten se, että välillä meidän pihan kautta on oikaistu ja yksityisyyden turva pikkasen hanattu, koska ei ole verhoja. Eli sieltä näkee miehet heiluttelee ja kuuntelee sen ja siellä on tällaista, tämä on minusta vähän ikävää, mutta se toivoisi, että tämä puhutaan tosi alkuvaiheessa ja saataisiin sitten tätä asiaa tietysti eteenpäin, että ei tule koska meidän kaikille pitäisi kuitenkin olla ihan mukava asua ja elää siellä alueella tieden vieressä ihan sulassa sovussa. Hyvä, kiitos. Ja sitten Mikko Kristiina Suomi. Mikko Virtamäki. Pitemmäkin seuran toimintaa. Niin, mä olen jonkin verran ollut tämmöisten niin turvattomuuden, rikospelon kanssa tekemisissä. Ja siinä on hirveän tärkeää se, että liittyy oikeastaan silloin Töhry-projekti, jossa Annekin oli silloin mukana, niin se, että kun se vaikuttaa, siis töhrintä vaikutti semmoiselta, että on jotain hirveän pelottavaa. Tai on jotain rikollisia, jotka töhrii täällä, niin oli hirveän tärkeää niin kuin saada selville, että mitä siellä oikeastaan tapahtuu. Niin kaikki on hirveästi huhuja ja semmoisia, nyt erityisesti kun somemaailma, niin nyt on tosi tärkeää, että se kynnys ilmoittaa jonnekin poliisille. Me voitaisiin pidemmänkin seurassakin alkaa ottaa niitä, että saa ilmoittaa semmoisista tapauksista, joissa kokee itsensä turvattomaksi. Mikä se kynnys on, milloin pitää ilmoittaa? No se on aika helppo. Se on ihan sama kynnys, jos suomalainen mies lähestyy jotain naista, viheltää tai tekee jotain sellaista. Se on ihan sama kynnys on tässäkin tapauksessa. Ja mä pitäisin lyhyen sellaisen puheenvuoron sen loppupuolella, mutta mä halusin heti tähän puuttua, että tämä niin sanottu rikospelko, eli turvattomuuden tunne, joka liittyy siihen toisten käyttäytymiseen, on tosi vakava kysymys. Ja se lähtee, ne huvut lähtee nopeasti liikkumaan. Sitten sitä on vaikea pysäyttää. Kiitos. Annetaanko tähän, annetaankin tässä, sulla olisi seuraava puheenvuoro. Jos mä käytän tähän väliin lyhyesti oman puheenvuoron, kun Mikko nosti esille tämän Töhry-projektin, jossa hän oli mukana, siis se sai nämä tagit ja tällaiset poistumaan helsinkiläiset kaupunkikuvasta tällaisen Töhrin. Aika mainio projekti kaiken kaikkiaan, miten hävistyinen kokonaan niin väheni. Siinähän on sellainen, että muistan lukeneeni jostain, että New Yorkissa kävi
samalla tavalla oli se Rudolf Julian, tai kuka oli pormestari, joka puuttui töhrimiseen. Ja kun hän puuttui töhrimiseen, niin rikollisuus romahti. Koska se töhrimiseen puuttuminen välitti viesti siihen asuinyhteisöön, että me välitetään, miltä tämä näyttää. Me välitetään siitä, miltä tämä näyttää. Jos me nyt ajattelee, että meillä olisi jotain, mitä kuka tahansa meistä voisi tehdä, kuka tahansa voisi tehdä tässä tilanteessa turvallisuusasioiden hyväksi, siis poistaaksemme pelkoja siitä, että turvallisuus on uhattuna. Jos tämä siis pidetään huoli siitä, että me omalla esimerkillä pidetään paikat esimerkillisessä kunnossa, se on huomattavasti vaikeampi liata tai sotkea sen jälkeen. Ja hyvin nopeasti kaikki sellaiset turvapaikanhakijat, joilla on silmät päässä ja usko, että suurimmalla osalla niistä on, ne huomaa tämän. Ja he varmasti haluaa kunnioittaa sitä ympäristöä, näin uskon. Ja silloin ryhmäpaine on suuri. Ja silloin me saadaan aikaan siis lisää turvallisuutta. Pidetään siis kunnossa omat paikkamme. Meillä on vähän sellaista, että joku muu tulee ja siivoo. Jos me ruvetaan pitää paikkoja kunnossa, niin sillä voi olla dramaattinen merkitys myös kaikista tällaisista muiden lieveistä. No niin, kiitos ja sitten tästä. Maahanmuuttovarasto keskuksen sivujen mukaan vastaanottokeskukset järjestävät erilaisia opettajien työtoimintaa. Onko teillä suunnitelma, mitä te järjestätte? Onko teillä resursseja? Mä kuulen myös, että vapaaehtoista olivat halukkaita opettaa suomen kieltä. Onko teillä Tämä on erittäin tärkeää just tämä tekeminen, että jos te itse ajattelette, että meillä on niin yli 400 ja toisessa yli 200, vaikka ne olisi suomalaisia miehiä, jos ei ole mitään tekemistä, niin ongelmia. Eli mielekästä tekemistä. Tämä liikunta on yksi. Nyt Helsingin kaupunkihan on ollut tässä tosi aloitteellinen meininki, että me saadaan käyttää Helsingin kaupungin liikuntataloja 15 astetta. Se on tärkeää. Mutta myös muuta vapaa-ajan ohjattua vapaa-ajan toimintaa. Se on erittäin tärkeää. Suomen kieli on se, joka on ensimmäinen tässä me tarvitaan vapautta. Sanon suoraan, että meillä ei ole resursseja meillä on vapaa-ajan koordinoija, vapaa-ajan toiminnan koordinoija, mutta me oikeastaan mä käyn teidän puoleen, että jos teillä on, ei tarvitse olla suomen kielen opettaja tai opettajakaan, haluja opettaa suomen kieltä, niin me otetaan tämä mielellään vastaan. Sitten tämä tekeminen kuitenkin tosiaan vastaanottavaissa on niin tiettyjä asioita, että nämä ihmiset voidaan käyttää esimerkiksi tämän vastaanottokeskuksen kunnossa, joissa asioita tähän ei voi tehdä, mutta näitä kaikkia organisoidaan vapaaehtoisia. Me ollaan sillä lailla huonommassa asemassa. SPR:llä on yli 60 vastaanottokeskusta ja heillä on vuosia tästä vapaaehtoistoimintaa koordinoitu hyvin. Meillä ei ole yhtään niitä alkoi yhtään vapaaehtoista omasta. Mielellään Okei. Mä melkein pyytäisin, ennen kuin annan sulle puheenvuoron, tässä on 2 pitää, mä en tarvinnut haluaisiko jompikumpi teistä sanoa vähän, mitä te ajattelette tästä, kun puhutaan tästä, mihin heitä voi ottaa mukaan? Olin Teppomaalla ja tosiaan pitänyt arvosta. Hallituksen mukana toimin puheenjohtajana. Sanotte Suomen maajoukkojen jalkapallosta. Onko joku suomenkielinenkin nimi enää mukana? Tämä on hirveän mahdollisuus meille. Saadaan ne oikeisiin puitteisiin oikeiset oikeudet. En ole valmis.
Hyvä. Kiitos puheenvuorosta. Sitten tässä eturivissä on Rouva. Erja Kari, ja haluaisin vain kertoa, että mä olin Maunulan kirkolla. Siellä oli majoitettuna viime viikkoon asti, usean viikon ajan. Mä olin siellä monena päivänä vapaa-ajassa. Mä todella yllätyin iloisesti heidän suhteen. Suuri ilo heillä oli oppia suomea. Vilpittömästi halusi oppia, kyselivät koko ajan kynäjäkin paperin kädessä. Kerro, miten tämä sanotaan. Ja he myös oppivat. Keskusteltiin paljon suomen kieltä. Monet heistä kertovat,